Moi kaikki! Essi täällä, toisin sanoen Esteridom. Tervetuloa tämän kanavan ensimmäisen videon pariin. Ja meidän tarkoituksena olisi tänään pelata DTItä eli Dress to Impressia pienen haasteen kerran. Ja tässä haasteessa niin mä saan päävärinä käyttää ainoastaan vihreän ja vaaleanpunaisen sävyjä, kuten tässä Wicked-päivityksen väreissä on. Tämä idea lähti siitä, kun mä näin yhden ulkomaalaisen tubettajan tekevän tätä haastetta, niin mä ajattelin, että mä voisin myös kokeilla sitä vielä, kun on tää Wicked-päivitys täällä. Niin eiköhän lähdetä pelaamaan. Ja aiheena on going to sleep, eli nukkumaan menossa. Laitetaan vaikka toi meikki, sitten laitetaan niin tämmöisellä vaaleella, tuolta Only Bangs ja sitten tosta Only Bangs ja 3 ja pistää sekin vaaleella. Olisiko tämä? Ja jos tän laittaisi tonne taakse, noin. Sama homma tuolla vähän pidemmällä tukalla, missä se on tossa. Niin laitetaan sekin noin ja laitetaan vähän taaksepäin. Ja sitten vähän pienemmällä noin. Vielä tohon eteen me tarvitaan tukkaa. Laitetaan vaikka toi. Pistetään vaikka vaaleanpunaisella. Ja otetaan täältä tämmönen. Pistetään sitä ihan alemmas ja annetaan se noin. Saiko tähän? Sai. Mahtavaa. Pistetään tähän joku semmonen vaaleanpunaisen sävy. Vaikka toi ja silkki. Laitetaan vaikka vaan noi. Apua. Aika menee niin hirveän nopeasti. Tehdään noi silkki ja vähän vaaleanpunasta. Laitetaan vaikka toi. Pistää se vihreällä ja silkki ja sitten toi alaosa vaaleanpunaiseksi. Ja toi voisi olla vaikka valkoinen. Toi voisi ehkä sopia tähän. Niin laitetaan tämä. Ja silkki. Ja sitten toi voisi olla tolla. Ja toi voisi olla vaaleanpunainen. Ja napit vaaleanpunaiset. Mä en tiedä, pistää vaikka noi. Ja 2. Ja sitten tuolta kans silkillä se. Sitten me tarvitaan täältä, no otetaan vaikka toi pupu. Pistetään se valkoiseksi. Missä ne on ne puputossut? Tuolla. Ja vaaleanpunaiset ja vihreät. Ja sitten me tarvitaan ripset äkkiä. Alemmas vähän sen. Noin. Me otetaan täältä vielä sydänkoru. Ja laitetaan se hopeella. Kerkeenköhän mä laittaa vielä? En mä kerkee, kun mä en oikein nyt tiedä mitä mä pistäisin. No joo, se saa nyt olla. Toi alaosa nyt jäi vähän tylsäksi. Tää on ihan kiva, mutta mä en tiedä onko tää niin teemaan sopiva. Niin mä annan vaan 2. Tääkin on aika söpöä. Annetaan sille vaikka 3. Tässä on aika kivat värit. Tääkin on ihan kiva, mutta tosi simppeli, niin mä annan vaan 3. Tosi samanlainen kuin toi äskeinen. Mä annan tälle ehkä 4. Toi nalle on kyllä söötti. Tääkin on ihan kiva, mutta toi nalle peittää kaiken. Tääkin on ihan kiva. Nyt tuun mä. Mä en tiedä, onko mäkään ihan täysin aiheeseen sopiva. Tosiaan toi alaosa jäi vähän tylsäksi. Me päästiin 2. 15 tähteä on aika vähän. Mun mielestä tää on niin nätti tää odotustila täällä. Niin hieno. Okei, niin kuin perhonen. Ja nyt mun täytyy muistaa, että täytyy käyttää ainoastaan vaaleanpunaista ja vihreätä. Ja minkähän mä nyt laittaisin? Mä pistän ehkä tän meikin. Ja sitten laitetaan täältä Messy Bangs. Minkähän väriset hiukset.
Pistää vaikka tuommoista hopeata ja sitten noin vaaleanpunasta. Ja laitetaan tosta Only Bangs. Tää on aina niinku tää perus, että pitää laittaa tää. Laitetaan täältä back ja noi kukat pois. Täältä kans toi hopeinen ja vaaleanpunainen. Mitä sitten? Mä voisin laittaa ehkä noi ja ei noita etuhiuksia. Okei. Pitäisköhän tähän saada vielä joku semmonen... Nää on ihan söpöt nää, että jos laittais nää vaikka tonne taakse ehkä. Joo, laitetaanpa näin isommaksi ja sitten vaaleanpunaiseksi. Oi, tulipas söpö. No niin, sehän oli ihan hyvä. Sitten laitetaan vähän pitemmät kynnet ja glitteriksi. Toi on ehkä vähän liian eessä toi. Pitää laittaa pikkusen, tai siis takana. Pikkusen ehkä pienennetään ja laitetaan noin. Joo, se on ihan hyvä. Pistetään sitten nämä ja laitetaan nää vihreällä ja glitterillä. Ja sitten laitetaan niitä. Ui, meni liikaa. Pikkusen taaksepäin, vähän isommaksi. Haetaan täältä nämä korvat, tämmöset. Ja pistetään noi sydämet niihin. Mä en tiedä tuleeko liikaa, jos laittaa vielä tän. Katsotaan. Vihreätä, vaaleanpunasta, vihreätä. No ei ehkä ole liikaa. Sitten me laitetaan noi siivet ja animaatio. Laitetaan täältä neonväri, sitten vihreä ja glitteri ja sitten vaaleanpunainen ja vihreä ja vaaleanpunainen. Noin. Ja sitten meille tulee kiire. Laitetaan täältä niin toi vitonen. Pistetään se nyt vaikka vaaleanpunaiseksi ja sitten toi vihreäksi. Sitten me tarvitaan täältä. Pistetään nämä ja laitetaan vihreäksi ja vaaleanpunaiseksi toi ja glitterillä. Sitten laitetaan ainoastaan noi rusetit ja sitten pistetään tämä ja vihreällä toi osuus ja vaaleanpunaisella noi. Apua, toi kello menee nopeasti. Sitten ei laiteta tota. Laitetaan toi ja vaaleanpunainen, vihreä, vaaleanpunainen ja sitten me halutaan tää perhonen täältä. Laitetaan se vaaleanpunaisella ja laitetaan vielä nämä hihat ja apua. Toi aika menee aina liian äkkiä. Pistetään vaaleanpunaista ja vihreällä. Ei, ehkä vaaleanpunaisella. Okei, tässä se nyt on. Korua ei oo. Apua. Okei, no nyt ei oo sitten korua. No, ei voi mitään. Tää on söpöä. Mä annan tälle 4. Toi toinen on tainnut jäädä vähän kesken. Mä annan nyt näille 2. Mä tykkään kyllä tosta vaaleanpunaisen, niin ton kasvat on tosi kauniit. Okei, tää on hakenut vähän uutta lähestymistapaa tähän. Tääkin on ihan hieno. Tääkin on ihan söpö. Kivat värit. Sitten tullaan me. Siellä porukka sanoi, että ei, 5. Tää on hieno. Tää on tosi upea. Laitetaan tännekin. Mä tosi harvoin kirjoitan tonne chattiin mitään. Tässäkin on kivat värit. Mä annan 3.
Jos ei olisi noita housuja tuolla alla, niin sitten mä olisin ehkä antanut 4. Me päästiin 2, jee! 18 tähteä 2. sijalla. On kyllä huonot nää pistejaot täällä. Vuosituhannet. Minkähän vuosituhannen mä nyt ottaisin? Mä en tiedä. Nyt kyllä lyö ihan tyhjää. Otetaan ehkä semmonen rokoko. Ehkä se on hyvä. Mä vähän muutan näitä värejä täältä. Nää on vähän hassui. Toi ehkä vähän vaaleammalla. Pitäisikö nää olla... Ne ei voi olla oikein noin tummat. Miksi toi näyttää niin oranssilta toi? Okei, no antaa olla näin. Ja. Okei. Sitten tehdään semmonen iso tukka. Aletaan vaikka tosta. Mä tiedän, mä laitan ehkä ton vaaleen. Ja sitten laitetaan vaikka tämä. Laitetaan sitten täältä vaan noin edgessä. Ja näin ja noin. Ja sitten laitetaan täältä taas kerran Only Bangs ja sitten toi 3. kohta. Ja sitten pistetään tuolta Only Bangs ja vaalea. Ja sitten me tarvitaan vielä jotain. Entäs jos laittais tämän? Joo, tää on aika kiva. Ehkä meidän tukka on nyt valmis. Sitten vaan no joo, noi kynnet oli ihan hyvät. Nyt meidän täytyy sitten miettiä, mitähän mä nyt lähtisin. Aloitetaan nyt tästä. Mun koira rupeaa näköjään riehuu just sopivasti. Älkää antako sen häiritä. Sitten me voitais laittaa toi ja hopea ja sitten vaaleanpunainen. Nää on ihan kivat. Pistetään kaikki nyt vaaleanpunaisella. Sitten laitetaan tästä tää ja ei laittaa totoa. Joo, laitetaan nämä. Pistetään toi kans silkki. Sitten vaaleanpunainen, vaaleanpunainen, vaaleanpunainen ja vaaleanpunainen. Joku alaosa. Otetaan tuolta nyt vaikka vaan noin. Ja glitterillä. Ei näy tuolta. Pistetään tosta niin vaaleanpunasta ja vihreätä vai vaaleanpunainen on ehkä ihan hyvä. Sitten laitetaan toi vaaleanpunaisella ja toi vaaleanpunaisella vai miltäs vihreä näyttäisi? Eikö se saa olla vaaleanpunainen? Ja sitten toi voi olla vihreällä. Otetaan vaikka toi ja 2. Se käy ihan hyvin. Sitten laitetaan tuolta glitterillä. Mitä vielä? Mä en tiedä sopiiks tää tähän. Mä en oikein tiedä. Oi ei! Mä laitoin vahingossa noi kengät. Mä en huomannut, että toi aika meni noin äkkiä. Oi ei. Nyt meillä on sitten hassut kengät. Ei se mitään. Tää on hieno. Annetaan 4 sille. Mä annan tälle 2, koska tää on aika simppeli. Okei, nyt tullaan me sitten. Ja tosiaan tässä kävi nyt sitten sellainen juttu, että noi kengät ei ihan tullut värjättyä. Ei se mitään. Ei se mitään. Joo. Mä annan tälle 3. Okei, sitten tulee kivikausi. Mä annan näille ehkä... No, mä annan 3. Tälle mä voin antaa 4. Oi, tää on kaunis. Ihanat värit. Mä annan tälle 5. Ymmärrettävää, ettei oltu tällä kertaa podiumilla. Oltiin kuitenkin 5. Ei huono. Mua häiritsee, niin mä värjään vielä nää. Noin. Kiitos paljon kaikille, jotka katsoitte tämän videon. Lopetetaan tää video tähän. Pistä peukku pystyyn, jos tykkäsit videosta. Ja laita kanava seurantaan, jos tällaiset DTI-videot
ja muut pelivideot kiinnostaa. Moikka kaikille!